Mikäs puukasa siinä on? Mitähän näistä keksis tehdä? Ruoppi varmaan auttaa sen verran, näistä saa jotain tehtyä. Katsotaas mikä näistä tulee. Osaako Laslo kasata? No niin, askartelut taas suoritettu. Siitähän tuli tommonen pieni asennusjakkara, lypsyjakkara. Ja sehän on muuten, ei pahemmin edes keiku. No vähän aina, ainahan vähän saa keikkua. Onks tää lattia edes tasainen? Joo, ei ollut osat sahattu ihan mittoihin. Nää sivutukirimat oli vähän turhan pitkiä, niin joutui vähän sahaamaan lyhkäisemmäksi. Onneksi oli tällainen MacGyverin saha. MacGyverin sahapuukko. Ja hyvin sahaa muuten. Ja on hyvin toimii tällaisessa pikkuhommassa. Joo. Siinä on lypsyjakkara Laslolla. Eiköhän tää kestä. Jos joutuu mopoa asentaa esimerkiksi jotain, niin voi istua vähän matalemmalla, ei tarvi polvilla olla, kun ei pääse lattialta enää vanha ylös, niin siinä on hyvä ja voitat käyttää muuhunkin. Siihen voi laittaa vaikka kukkasen kasvamaan tuohon päälle, johkuu nurkkaa. Tällaista pikku näpertelyä. 5/5. Ihan yksinkertainen vaan. Ei viitti ruveta hienostelemaan, tehdä tällaisia yksinkertaisia juttuja, niin pääsee paljon helpommalla näihin kuviin ja tunneihin.